Ja nyt saapun tänne Urjalan K-rautteen, ja siellähän näkyy rakettitukun mainos. Ja mulla on puhelimessa ostoslista valaaminen nyt. Eli rakettitukun sivulla pystyy tekemään valaammin ostoslistan sitten, että ei tarvii silläkaan tuolla paikan päälle ruveta miettimään ja lähettää hakemaan tuommoiset tuotteet sieltä. Ja mikä virtuosi. Ja tämähän on tämän vuoden uusia. Joo, se on uusia. Uusia. Mä en tiedä. En ole yhtään lukenut, en tiedä, mutta parat on aina hyviä. Niin joo. Tuosta. Kakkosnelonen pata. No, siihen kylkiäiset titaniita pari. Pari titania tullaan siihen sitten kylkiä. Aina kun ohjelmassa on kans uusi patapaketti. Joo, se on kans uusi. Ei oo mitään hajua siittäkään. Siinä mikä nää on jotain tunterkinkin tapasia lentäviä, pamahtavia, sähisiviä. Joo, tämäkin on tälle vuodelle uusi. Mä ajattelin, ne on vähänkin isompaa. Pieniä sähinkäisiä, noin. Joo, tähtisilmät. No roomalainen, aina roomalainen. Paukkuu ja rätisee. Ja valopalloa. Tuosta. Semmonen rakettilajitelma. Suihku, jos se on joo, se on joku suihku. Kanuuna on hyvä, siinä on vähän potkua. Kaputuntereita kaksi. Kolmolle sen, joo. Joo. Pakollisesti jollei suositeltavaa ainakin. Pamahtaa aika lujaa. Sitten oli turpotunteri. Joo. Muovikassin tarvetta onko? Muovikassi. Mitäs me otetaan sitten sen yhden tilalle? Paljonko niin sitä jää? Muilla, niin se oli 17,90 oli sen hinta. Joo. Elikkä otetaan kertauksena vielä. Elikkä tulee johtaja. Siinä on 12 ilmapommia. Ne oli uusia tälle vuodelle. Ja tähtisilmiähän minun on ollut tarkoitus ottaa yksi paketti, mutta minä otin nyt niitä kaksi, kun niitä ei niitä yhtiä rakettia sitten ollut. Niin. Ja nämä tähtisilmät oli tälle vuodelle kanssa uusia. Sitten nitropurkki oli se, minkä minä otin taas sen yhden raketin tilalle, kun sitä ei ollut. Eli nitropurkki ja tähtisilmät, toisen tähtisilmät. Sitten on kanuuna. Tuo taas olla viime vuonnakin. Kakkosnelonen. Ja kakkosnelosen kaupan päälle taas tulee sitten kaksi kylkiäisen kaksi titanrakettia. Värikkäät roomalaiset. Sitten oli niitä turpatundereita, niitä oli kolme pakettia. Iloa ilmassa patailajitelma, nämä on kanssa uusia tälle vuodelle. Niitä, semmonen. Sitten virtuosi. 88 laakkaista, tuo on sitten varmaan se lopetuspata. Isoan pataan, niin tuo ammuttaa sitten viimeisenä. Sitten löytyy revontulet. Ja kunkkutykkiä. Kunkkutykkipiikki, niitä on kaksi pakettia. Ja sitten sikariporras, eli isoin raketti, lajitelma, minkä rakettitikulta suopi, niin se on siinä kaanassa. Ja sitten on luonnollisesti suojalasit. Elikkä semmoset, eiköhän niillä nyt suoha. Suohat tuota niin jonkunlainen ilotulitusaikka ja eipä itse en tuo enempää tarvi, että siinä on lapsille illoja, naapurille illoja, kaikille illoja. Näin. Mutta uutena vuotena, katsotaan rakettivideosten tullaanko uutena vuotena vaan pikkusen jälkeen, mutta yleensähän se on melkein heti tullut multa ja. Mutta ei mitään kuin kohti uutta vuotta ja katsellaan sitten siellä lisää.